tyhjä. Se on adjektiivi. 2020. Tyttö katto toista tyttö antaa sille soittorasian. Se oli tytön lapsuuden ensimmäinen asia. Toinen tyttö katto silmiin. Se on kun sarja kuva. Kuva pysähtyy ja prinsessa pyytää lupaa. Et saisko edes kerran tätä tyttö halata. Ei tarvis kertoa kellekään. Se voi pitää salassa. Prinsessa yrittää tälle tytölle avautua. Ei se kuitenkaan taju elämän kamaluutta. Sillä toisella tytöllä on kaikki niinku pitääkin. Sillä toisella tytöllä vähän enemmän ikääkin. Mut silti prinsessa tahtoo vaan sen itelleen. Se haluis ettei maailma enääkin vetee. Viimeisenä mielessä seuraava aamukoitto, kun se näkee sen tytön taas, se on lottovoitto. Koska prinsessa anneksä prinsessa petti, ja sillä kotona odottaa taas syntinen helvetti. Mä oon ollut liian kauan jo täällä, vietää mut jo pois. Mä oon kestänyt ihan liian paljon täällä, kantakaa. Tanssiessa pieni prinsessa, koton tulee nyrkist ja tyttö on kusessa. Pahoin pitely ei siedä, mut ei tyttö tiedä, et se voi vielä kuolema mukana viedä. Ei siellä nää enää taivasta vaan verta ja kipu tavoitellaan. Parta terä taskus laustaa pois koto, ei kukaan koska ajatellut sen paha olo. Näin alkaa matka, kun tää tyttö otti hattat, kuuli mian kourissa oksensi himassa safkat. Faija huusi, sulje se suusi ja mutsi joi niin, että näki tytöessä kuusi. Koulus oli uusi ja näin siitä aletti haukkuun. Sen jälkeen alkoi verilentä ja nyrkki naaman paukkuun. Se kanto ruma laukkuun, niin ne muut sanoo. Tyttö juoksee kaitelee ja vihdoin apu anoo. Sillan alla tumma vesi vetää jo puleensa. Sinne hukuttaa itteensä, hukuttaa puheensa. Aattelee ettei kuka jää sitä kaipaa. Mut pitäis ajatella läheisiä myös aina. Mut jos ei oo läheisi, mitä vittua tekemään? Mihin vittu menemään ja ei vois pelkää enempää? Vesi huuhtoo kyyneleet vihdoin naamalta. Vesi huuhtoo veren pois käsivarsista. Virta vie tytön mukanaan, kun kiusaajat juoksee sillalle, pyytää kaikkia luokse. Opettajat kiirehtii, mut ei mitään enää tee. Kiusaajat juoksee ja lähtee kahlaa veteen. Mitä enää tehtävissä on, tyttö jo kuollut ja koko koulu suree, mitä paska sille suotu. Ei se tyttö jaksanut enää käydä terapiassa, nyt on poissa veitsenterällä tanssiva prinsessa.